lähdetään jäälle. Mulla on kyllä vaan ihan normaali siviili nastarenko. Ton verran tuli tankattua tossa tota, että ei viittinyt ihan tankkia täyteen laittaa. Eka tulee painoa tonne taka-akseliin paljon ja sitten toinen homma, että ei innostuta liikaa. Noniin, ei muuta kuin matka kohti Marinkaista. Täältä turvalaitteet pois. Niin, kohta ollaan perillä. Saa nähdä, että on siellä paljon ajaajia ja helin on vähän tommonen. Ei näkyvyys oikein niin hyvin, tänään vaan hyvin pöliistä. Toivottavasti rata on hyvin aurattu, niin kuin täällä yleensä aina on. Niin, menikö? Mä ajoin tuohon lumipenkkaan kiinni eka. Täällä on paljon pakoputkia. Joo. Aha. Almekankala ongelma. Rengas. Ei rengas. Tää on tuolla. Tukivarsi, joo. Tää nyt kahtoo, meneeköhän tuo vortti mihinkään. Hyvä, kun meni kuvaamaan, niin joutui lähetteeksi. Joo. Tuo on mun vanha eskortti. Väli. Mä ajattelin, että miksi on koko ajan veto päällä. Se on positiivinen. Joo. Valia
suor. Kyllä piikit on tulee, niin ne ei tuu siinäkään enää. No. Auto ehe ja näitä olisi voinut paremmin mennä. Tuota näin. Kiva oli ja jos ei auto mene ensi viikolla kaupaksi, niin otetaan pissapunasäiliö pois ja vähän muoveja. Tuolla niin mahtuu noin 16 tuumaset pyörimään tuolla alla ja pidetään hauskaa. Ensi kertaa. Moi!